Alkuviikosta Ruokolahdella tehty leijonahavainto askarruttaa viranomaisia. No, pidän sitä tapauksena, joka on mahdollisuuksien rajoissa. Että se ei ole kokonaan poissuljettu, että siellä voisi olla leijona. Metsätyönjohtajan tapaamalla eläimellä oli pitkä häntä. Ja niinhän leijonalla on. Mutta esimerkiksi ilveksellä ei. Sen enempää metsistä kuin täältä kuuluisalta Ruokolahden kirkonmäeltäkään ei ole löytynyt eukkoja oudompia eläviä. Ruokolahdella on petoeläintutkija etsinyt leijonan jälkiä. Ainakaan tähän mennessä ei alkuviikosta tehdylle leijonahavainnolle ole saatu vahvistusta. No, se paikka oli hyvin valoisa ja matka, jolta se havainto oli tehty, oli noin 25 metriä. Ja se korkeus, mikä oli jäänyt havainnoitsijan mieleen, niin se sopisi kyllä hyvin leijonaan, mutta en voi sanoa, että tämä olisi jollakin tavalla virhehavainto, koska yleensä ihmiset tuntevat leijonan ja se on niin paljon ollut televisiossa. Nyt on jo perusteltua syytä uskoa, että täällä Kymen ja Mikkeliläinin rajamailla liikkuu leijona. Mitä poliisi nyt tekee? Otamme toistaiseksi vain havainnosta ilmoituksia vastaan ja varmasti virka-aikana sitten saamme metsä- ja maatalousministeriöltä tai ympäristöministeriöltä tarkemmat ohjeet. Jos leijona kaikesta huolimatta tassuttelisi vastaan, kehotetaan kääntymään hiljakseen tulosuuntaan, kiipeämään puuhun tai vaikkapa hyppäämään veteen uimaan. Jos sinne metsään nyt sitten on pakko mennä ihan sinne leijonan maastoon, niin pitää kova meteliä. Todennäköisesti tämmöinen täyskasvuinen naarasleijona ei suomalaiseen puuhun kovin kätevästi kyllä kiipeä. Ja vaikka leijona vaikuttaisikin leppoisalta, ei ole karvoihin katsominen. Sitähän sanotaan vanhassa sanossa, että rottakin on nurkassa melkein kuin leijona, puolustautuu raivokkaasti. Ja sama koskee mitä tahansa eläintä. Viranomaiset ovat tänään päättäneet antaa luvan leijonan ampumiseen. Erik S. Nyholm odottaa Kuusamossa uusia havaintoja Ruokolahden leijonasta ja on valmis tarttumaan tehtävään heti. Tutkija ampuu leijonan itse ja apurikseen hän tarvitsee vain pari miestä. No, kuinka vaikea tehtävä leijonan löytäminen luonnosta on? No, se riippuu aika paljon siitä, miten se liikehtii. Jos se esimerkiksi tappaa jonkun kotieläimen tai hirven siellä ja on tällä haaskalla, niin ei se silloin oikeastaan niin kovin vaikeaa. Mutta jos ei se mitään tee, vaan koko ajan siirtyy paikasta toiseen, niin se voi olla vaikeampi sitten pysyä sen mukaan. Luonnonsuojelijat ovat tänään arvostelleet sisäasiainministeriön päätöstä leijonan poistamisesta. No, eikä tässä ole syytä mihinkään tappamiseen ryhtyä, että se on helppo poistaa nukuttamalla se leijona sieltä. Ainakin yhtä helppo nukuttaa kuin tappaa. No, oikein ilomielin annan heille sen tehtäväksi ja sitten olen utelias kuulemaan, mihinkä tämä sijoitetaan sen jälkeen, kun se on otettu elävänä kiinni, koska omat tietoni ja ministeriön hankkimat tiedot on se, että kukaan eläintarha ei halua eikä kukaan halua leijonaa, ja joka paikka täynnä niitä. Immolan lentokentän maastossa pidetyn paripäiväisen rajakoulun sissiharjoituksen vartiossa ollut aliupseerioppilas oli silmikkäin leijonan kanssa. Olin noin kello 22.50 vartio paikallani, noin 100 metrin päästä tästä eläimen havaitsemispaikasta ja näin tällaisen kissamaisen eläimen nousevan tällä heistä mäkeä ylös. Mitä se sitten teki? No, molemmat oli pari sekuntia paikalla, minä läpistin käsiä, niin se poistui välittömästi loikaten takaisin sinne kuoppa, mistä tulikin. Korkeasaaren asiantuntijat ovat toistaiseksi lopettaneet ponnistelut Ruokolahden leijonan pyydystämiseksi. Toimittajajoukko seuraa kuumeisesti asiantuntijoiden ja rajavartioston toimia ja kommentteja. Meidän pitäisi sitten pystyä löytämään sieltä muutama semmoinen vakituinen kulkureitti tai makuupaikka. Ja kun tällaisia asioita ei nyt näytä täältä löytyvän, niin meillä ei ole mahdollisuutta sitten tällä erää jatkaa.